mä oon Heli Järvenpää ja mä työskentelen Alkol-konsernin viestintäpäällikkönä. Joo, mä oon tupettanut 3-4 vuotta aktiivisesti ja mun semmoinen pääteema siellä on viestintäpäällikön työstä kertominen. Toki jaan myös semmoista yksityiselämän juttua, mutta mulla on siellä oma soittolista viestintäpäällikön päivän opeille. No, ajatus lähti kyllä ihan omassa päässä ensinnä liikkeelle. Eli törmäsin siihen ajatukseen, että no netti ei ole ainakaan katoamassa mihinkään, enkä usko, että videosisällöt on niin kuin vähentymässä. Ja sitten kun lähdin katsoa, että tekeekö kukaan viestiä omasta päivästään juttua Suomessa, niin huomasin, että ei kukaan vielä tehnyt. Ja päätin olla sitten ensimmäinen. Firmassani kollegat suhtautuu vähän silleen jopa huumorilla, ja että mitähän se nyt keksii seuraavaksi. Ja sitten ehkä nyt ihan viimeisen vuoden aikana on sitten tullut semmoista, että tätähän voisi hyödyntää tällä työpaikallakin. No, mä oon oppinut ihan älyttömästi ensinnäkin semmoista niin kuin kiteyttämisen taitoa. Ja sitten semmoista ihan teknistäkin taitoa, että miten editoidaan ja miten sinne lisätään niitä tekstejä ja miten tehdään infograafeja ja valtavasti niin kuin käynyt tämmöisiä manuaaleja verkossa läpi. Ja sitten mä oon myös rakentanut ympärössä semmoinen niin kuin yhteistyöverkoston, että mä oon löytänyt muut aikuistupettajat ja saanut sieltä tosi paljon vinkkejä. Mun mielestä video toimii firmalle tosi hyvin silloin, jos pitää joko neuvoa esimerkiksi asiakasta jossain asiassa, semmoinen ohjevideotyyppinen, tai sitten jos he haluaa herättää jonkun tunteen. Niin semmoisessa tilanteessa mun mielestä video on paras väline.